Yksi sellainen asia, mitä suomalaiset sanotaan, on siis, että suomalaisella on turha yrittää myydä jotain. Oletteko kuullut tällaisen? Suomalainen ei osta, jos hänelle myydään. Ja se on hyvä asia, koska me ei osteta mitään pelkästään markkinoinnin takia. Koska Suomessa on semmoinen sanonta, eikö se ole? Että jos se tuote on hyvä, niin se myy itseään. What? No ei sitä tarvi myydä. Mikä on ihan täysin ymmärretään. Meillä on muutama tuote, joka myy itseään. Mut sitten ne tuotteet ei ole puhelinmyyjillä. Jumalan kautta me kohdellaan puhelinmyyjiä huonosti. Oikeesti, me kohdellaan niitä huonosti, mikä on täysin väärin, koska ihmisiä hekin ovat, he yrittää vaan tehdä töitään, mutta sitten he soittaa meille, ja mä en todellakaan halua ostaa mitään sellaista, mitä heillä on. Ootko ikinä ostanut puhelinmyyjät mitään? Et. Ei, se on niinku tällainen. Me ei osteta niitä mitään. Sen takia mä oon tosi tosi iloinen ja ylpeä siitä, että me ollaan pystytty kansana pitää tämä yksi asia pois meidän hallituksen tiedosta. Nimittäin mua pelottaa se hetki, jolloin hallitus tajuaa, miten he todellisuudessa pystyy vaikuttamaan meidän alkoholin kulutukseen. Se on se hetki, jolloin ministeri herää aamulla ja on silleen, mikään ei pysäytä suomalaista ostamasta viinaa enemmän kuin puhelinmyyjä. Se on se hetki, jolloin meidän koko kansa raitistuu oikeesti. Koska meillä tulee olemaan tiedätkö, ihmisiä, jotka tulee niin kuin täysin yhtäkkiä. Joku tiedätkö, Dena tulee sörkäs sua vastaan, vaan täysin selvipäin. Se on silleen, että hei, mä oon ollut selvipäin nyt 4 päivää. Miten, onneksi olkoon, miten sä onnistuit siinä? En ostanut enää viinaa. Onneksi olkoon, mikset? Kun ne yrittää myydä sitä mulle. Miten ne yrittää myydä sitä? Puhelinmyynnillä! Joku jaska soitti Alkosta ja oli silleen, että haluatko ostaa kossulekaan? Sä olet, en osta mitään puhelinmyyjälle. Löin luurin korvaan.